Ei pysty nukkumaan maalaustemme takia, jotain on tehtävä. Hemuli, salaatko sinä meiltä jotakin? Että salaisin teiltä jotain mahdotonta. Sinä näytät kauhistuttavan väsyneeltä. Minäkö väsynyt? Katsokaas tätä. Oh, ole varovainen. Ei tämä mitään. Huippasi, kun nousi liian äkkiä seisomaan. Jos et pysty nukkumaan kotonasi seinien takia, maalaamme ne kyllä helposti entisen värisiksi. Ei teidän tarvitse. Täällähän voi nukkua ensi yö. Ei saa! Ai! Anteeksi, että tunkeudun kotiin. En tee sitä toiste. Hei pöllö, ole onnellinen, kun voit valvoa koko yön tuntematta väsymystä. Nuku